recording. It's December 1st, and today we are going to celebrate the start of the Christmas. Yeah. No niin, eli 1. joulukuuta. Mä oon innoissani, koska mä rakastan joulua. Mä rakastan kaikkea, mikä liittyy jouluun. Tänään me mennään ostaa joulukalenteri. Tänään me mennään muristaa joulupukki. Tänään me vedetään Antti ja no. Joulupukki! Vittu, mennä. Tää vittua. Karvat suussa, saakeli. Mulla on kauhean sotku täällä kämpässä, mut mua ei kiinnosta se, että koska nyt on joulu, mun hiukset on liikaa, mä menen nyt suihkuun, noniin. Jopa joo, sano minä. It's fucking Christmas time, you know? You know, that's right. I know what I'm right, yeah. Vittu. Mä en tiedä mikä kuvata. Ihan nopeet tämmöset pikkusiivoukset tässä kotona. Sitten mä menen salille. Koska mua tällä hetkellä ärsyttää, että täällä on niinku tosi sotkusta. Täällä on niinku tosi likasta. Vaikka mä tiedän, että muuta tapahtuu kohta. Mut en mä tälleen voi elää. Ei mä voi tälleen elää. Mut joo. Kohta salille. Niin otetaan sitten teijät sinne messiin. Mä käyn nopea vähän nyt juoksemassa gymillä ainakin. Joo, toivottavasti siellä on juoksumottoa vapaana. Mulla on siis tässä ihan niinku mun vieressä on kuntosali, mä menen sinne. Niin ei tarvi mitään takkia tai siis oikeesti niinku ihan tossa vieressä. Mut joo, niin tarkoitus olisi ainakin juosta vähän. Se olisi tekis mulle hyvää päästä vähän juoksemaan, koska rehellisesti en oo ottanut juoksuaskeltakaan hetkeä, ellei viime viikon yhtä tennistä lasketa, mutta sekin oli vähän semmonen vajavainen ehkä, kun oli eka treeni pitkä aikaa, mutta nyt kybille. Moi! Sitten vaan uutta suihkuu. Uutta suihkuu pojalle ja sitten safkaa. Mä ajattelin mennä käymään tossa mun vieressä on semmonen thaimaalainen mesta. Siellä pitäisi olla lounas ehkä vielä. En oo ihan varma, että kello on paljon. Niin joo, katsotaan. Mut syömään tän jälkeen. Suihkuu ja syömään ja töihin. No en lounaspaikka ei ollut enää auki, niin taas mentiin. Milläpä muullakaan kun. Tää on kyllä silleen. Vitsi, saanko Voltti jotenkin bännit itelleen? Voiko sinne laittaa jonkun bänniin? Please, mä en niinku. Ihan vitun tyhmää. Jopa joo. En tiedä edes enää. Tää on kyllä niin hyvä. Ei voi siitä syyttää. Oho, nyt onkin jo tiistai. Nyt unohtui eilen vähän kuvailla. Mut jatketaan nyt. Nyt ollaan lähdössä tonne kuvaamaan pajanpallomerchia vähän, jotta voidaan myydä vielä joulun alla vähän pois niitä. Kun Ilari on nyt siellä Aasiassa, niin hommat on vähän jäänyt, mutta nyt mennään kuvaamaan. Joo, hoidetaan se pois alta. Katsotaan mitä muuttaa tänään tapahtuu, jos mä muistan kuvata taas. Mut joo, kuvauksia! Moi! Kyllä. On hieno sää. Aurinko paistaa vähän. Jos haluatte pelata teidän elämän parasta tennistä, niin tulkaa pelaamaan Meilahden liikuntakeskukseen. Täällä mäkin yritän pelaa. Tänään ei tosi pelata, mutta kuvataan. Katsotaan, jos muut on jo paikalla, en usko, mutta tänne tulee meidän kuvaaja. Ja sitten tulee yksi mun buukkaama malli. Huomenta. Se onkin keskiviikko jo.
Taas vaihtui päivä yhtäkkiä. Tää päivä ei lähtenytkään niin kivasti, mitä mä oletin. Niin mähän tajusin, että tässä mun vanhassa kämpässä on siis kuukauden irtisanomisaika, mikä tietenkin alkaa vasta niin kun se irtisanomisaika niin kun tammikuun 1. päivästä, eikä tästä päivästä, kun mä lähetän sen irtisanomisilmoituksen. Niin, vanha kämpän vuokrasoppari loppuu vasta 31. päivä tammikuuta. Joten se meinaa sitä, että mulle tulee 1,000 vielä lisää maksettavaa vuokraa tuohon joulukuun ja tammikuun alkuun, tai joulukuun loppuun ja tammikuun alkuun. Joka meinaa siis sitä, että 3,500 euroa, kun mulla tulee takuvuokra, sitten mä maksan joulukuun lopusta vähän vuokraa uuteen kämppään, sitten mä maksan tammikuun alussa uuden kämpän ja vanhan kämpän vuokrat. Tää nyt oli ihan täysin oma moka. Ihan täysin oma moka, että voi vittu mä oon tyhmä. Mä oon niin tyhmä äijä. Miksi ei jumo. Onneksi kyllä me nyt saan ne maksettua, mutta kyllä se nyt vituttaa. Se ei kuitenkaan oo mikään pieni raha enää. Kuiteskaan, eli joo, no ei voi mitään, nää on näitä elämän jatkoja sillä päin mennyt. Tässä on myös läppää se, että mulla on 2 kämppää tammikuun Suomessa, mutta mä en oo ite edes Suomessa. Ei aina selvii kyllä. Ja kyllä mä siis selviin, älkää huoliko. Ihan vaan turhaa. Tää kaikki meinaa sitä, että nyt pitää grindaa. Nyt pitää perkele grindaa. Mä oon vähän luullut, että mulla on kaikki asiat sillä tosi hyvin järjestyksessä. Mut nyt kun tuli vähän muuttujia ja kaikkea, niin ei ehkä olekaan niin. Nyt pitää saada tää muutto hoidettua silleen tip-top. Ja mä saan muuttolaatikot tyyliin vasta silleen ehkä viikon tai 2 päästä. Vähän silleen tyyliin viikkoinen muuttoa. Mut sitä ennen mun pitää käydä kaikki mun jutut läpi, mitä mulla on, mitä mä haluan uuteen kämppään, onks mulla jotain, mistä mä haluan eroa ja kaikkea tommosta. Eli vaatteet, kaikki ylimääräinen sälä, huonekalut, kaikki mä käyn läpi nyt. Ja joo, pitää nyt vähän niin kun asiat ei oo kontrollis, niin silloin ei oo mitään muuta vaihtoehtoa kuin saada ne kontrolliin. Ja nyt tää on ollut vähän tämmöistä sählinkiä ja nyt on aika ryhdistäytyä, koska mä oon mä. Joten ei mitään. Ei muuta kuin aletaan hommia. Lähdetään ihan siitä, että mullahan on tuo parvekkeja. Mulla on tuo parvekkeja silleen pari säkkiä vaatteet, mitkä mä oon käynyt joskus aikoja sitten läpi. Mitkä mun on pitänyt silleen tai tehdä niillä jotain. Mulla ei ole koskaan ollut varmuutta, että mitä mä niille teen. Mä mietin, että pitäisikö ne viedä semmoseen uffin pisteeseen, mut sekin on vähän silleen, että ostaaks vaan niitä siellä. En mä tiedä. Mut en mä tiedä, oliks ne nyt niin huonoja. Pitää tarkistaa. Siis ainoa syy, miksi mua niinku oikeesti ärsyttää tää koko rahahommeli nyt on se, että siis mä luulin jotenkin, mä olin laskellut mun päästäni, että nyt tähän jouluun mulla on ensimmäistä kertaa koskaan silleen oikeesti ylimääräistä. Et voi ostaa kivoja lahjoja ja kaikkea tommosta, mutta no se meni aika vituiksi. Rehellisesti. Toki siis tommonen muutto ja noin tot kai siihen menee aina rahaa. Ja samaan aikaan mä myös ostin sen, tai tulee se Thaimaan reissu. Niin siis tosi kiva juttu. Ja pystyn kustantamaan ton kaiken. Mut siihen sit oikeastaan jää. Et mä en oikeastaan sitten, että nyt periaatteessa meni vähän vituiksi suunnitelmat. Niin se ärsyttää. Mutta ei voi mitään. Onneksi toi nyt ei oo mikään semmonen tai ei todellakaan oo mikään maailmanloppu. Mutta ärsyttää vaan, kun asiat ei mene, miten sä oot ajatellut, että ne menee. Sitten kun se on vähän tommonen niinku huolimattomuusvirhe. Niin. Ei voi mitään. Mut
Kyllä mä oon edelleen todella innoissani muutosta, vaikka olisi voinut ehkä ottaa sen kuukauden pidempään ja säästää 1000 € siinä. Joo, ei se mitään. Ollaan pesemässä vähän pyykkeröistä. Edelleen vituttaa, mutta ei se mitään. Pelasta mut, pelasta ihminen. Pelasta mut. Pelasta mut. Pelasta ihminen. Tääkin loppuu. Sori. Mä oon näin kiukkuinen. Mä en pysty mitään. Rehellisesti. Just näin. Just näin. No niin, se olisi taas uusi päivä, torstai. Ja lähdetään tennikselle. Nyt mä lupaan, että mä kuvaan sieltä jotain. Mä lupaan oikeesti. Nyt kaikki ei jää vaan puheeksi. Toki ei mun nyt ole ollut mitään tässä silleen kuvattavaa, niin se on vaan hyvä, että menee silleen tolleen. Just näin. Tiedätkö mitä mä meinaan? No ette vitsissä, mutta ei se mitään. Joo, mutta lähdetään tennikselle. Saadaan päivä käyntiin, kello on nyt 9 tai 6. Ei oo mulla niin väliä. Mikael! Joo. Jop. Okei. Suomessa 2. Ei oo, Mikael. Aina jos joku hävii. Come on. Hyvältä näyttää. Moikka, se on torstai täällä. Nyt on editipöydällä video. Mä ajattelin nyt kuvata, että tää on mun vikaklippi. Mä voin alkaa kuvata suutta. Tänään illalla on yksi juttu meidän Ninon striimiin käymään vieraan. Kerätään rahaa. Se on semmonen joulukalenteri, missä kerätään rahaa ihmisten jouluihin. Tosi jees, että saa jotain hyödyllistä tehtyä. Mut ajattelin kuvaa sitten tai ottaa uuden videon. Joten mä lopetan tämän videon tähän, että tilaa, tykkää, kommentoi ja mene vaikka kotiin jo. Nähdään taas seuraavassa videossa. Mä julkaisen tän nyt.